Mielenterveys mielenterveysprakaa sekä Suomessa että muissa länsimaissa. Mistä ihmeestä on kyse? Kela uutisoi hiljattain sellaisen graafin, missä näytettiin, että kuinka paljon nuorille maksetaan mielenterveyskuntoutustukea. Ja, ja se määrähän on räjähtänyt vuodesta 2015 eteenpäin varsinkin. Miksi ihmeessä? No pari ajatusta. Sosiaalinen media ja perheiden hajoaminen. Avioero on yleistynyt valtavasti ja se on yksi ihmiselämän stressaavimmista kokemuksista. Ja se koskettaa noin 10 miljoonaa lasta tai nuorta Euroopassa. Ja on huomattu, että avioero ja sen vaikutukset lapsiin näkyy siinä, että heillä näkyy enemmän psykologista stressiä, masennusta, ahdistusta ja käytöshäiriöitä ja tämä näkyy sekä lapsissa että nuorissa. Vanhempien avioero voi vaikuttaa nuoriin vähän eri tavalla. Tytöillä on havaittu enemmän masennusta ja semmoista ylikontrolloitua käytöstä ja sitten pojilla taas enemmän ä, käytöshäiriöitä. Koska avioero on niin yleistä, niin ehkä me myös jotenkin ollaan ruvettu ajattelemaan, että myös sen seuraukset ja vaikutukset on jotenkin lieventyneet. Mutta näin ei asia kuitenkaan näytä olevan. Kelan tilastoista näkyy, että siinä 2014-2015 tienoilla nuorten mielenterveyshäiriöt on lähtenyt oikein tosi merkittävään kasvuun. Ja samoihin aikoihinhan nuorilla on alkanut olemaan kaikilla omat puhelimet ja netit ja somet käytössä. Jonathan Haidt on sellainen professori ja sosiaalipsykologi New Yorkin yliopistosta. Ja hän on itse asiassa tutkinut sitä, että miten some vaikuttaa nuoriin ja hän on kirjoittanut siitä artikkeleita ja hän on ollut jopa aikaisemmin tänä vuonna senaatissa todistamassa siitä, että miten sosiaalinen media vaikuttaa nuorten mielenterveyteen. Ja hänen diagnoosinsa on aika negatiivinen. Tämä mielenterveyskriisihän on sukupuolittunut, eli on havaittu, että tytöillä on enemmän masennusta ja enemmän itsetuhoisuutta. Ja on havaittu, että esimerkiksi tytöt, jotka käyttää somea tosi paljon, niihin on kaksi kolme kertaa todennäköisemmin masentuneita itsetuhoisia tai heillä on jotakin muita mielenterveysongelmia kuin sellaisilla tytöillä, jotka ei käytä somea tai käyttää sitä hyvin vähän. Ja poikien suhteen myöskin ne määrät on kasvussa, mutta tavallaan tytöillä se on vielä merkittävämpää. Eli korrelaatio sen välillä, että kuinka paljon käyttää aikaa somessa ja kuinka ahdistunut on, näkyy selvästi näissä tutkimuksissa. Ja itse asiassa on myös tosi kiinnostavaa, että kun nuorilta itseltään eri maissa on kysytty, että miten somen käyttö vaikuttaa heidän mielenterveyteensä, niin he itse suurimmaksi osaksi sanoo, että se vaikuttaa negatiivisesti heidän mielenterveyteensä. Somella on siis tosi selkeä yhteys nuorten mielenterveyteen. Miksi me ei oteta tätä vakavasti? No mitä me kristityt sitten voidaan tehdä tälle asialle? No ainakin se on tosi tärkeää, että me tuetaan perheitä ja avioliittoja pysymään kasassa, koska silloin on oikeasti lasten ja nuorten mielenterveyden kannalta myös merkitystä. Ja toiseksi on varmaan tosi tärkeää miettiä meidän omia somekäyttäytymisiä ja meidän someaddiktioita ja miten me voidaan olla niistä vapaita ja miten meillä voi olla tasapainosta elämää. Jos sulla on joku hyvä idea, jätä kommentti.